Rapunturehti 16, Japirak 12, Siip Kalkkinen 11, Lamina siellä Autolla tukettuva 1000 taalan paikka mennä kärkeen. Nyt on hyvä paikka siinä eräpolkureisingillä ja eräpolkureising käyttää saman tien sitten tuon reijan tuossa hyväkseen. Ja sitten tulee vielä viestiäkin pukkaa tuossa tähän samaan saumaan. Varmaan joku tässä jotain onnia. Aha, täällä tulee nyt sitten ihan noita muita tietoja tuolta kilpailusta. Ne jätetään tuonne tauon ajaksi. Tänne näin, tule tänne. Eräpolkureisingtiimi 9C, Taneli kuljettaja tarvitsee autonsa golfivesipumppua. Kiikuttakaa, mene asentamaan, osa odottaa jo siinä, veikkaasi näin. Vihreän rekan vierestä varikolta peräkulmasta löytyy kyseinen joukkue. Kiitos paljon. Mistä mennään? Onko tuo kärkiauto? Eräpolkureisingtiimi kärjessä. Taksotilalla Japirakki kolmospaikalla matkaa 20. JV Racing-tiimi sijoitus on kolmas. Automaattikeskus neljäntenä ja pisteitä. Eräpolkureisingtiimille 7. Japirakki 4 pistettä. 3 pistettä automaattikeskuksessa ja välinen 2 pistettä ja viimeinen piste kalkkisen joukkueelle. Tämä on kyseessä. Ja pistetilanne. Tämä oli nyt sitten viimeinen lähtö, eli